Hyvän muistin aikana tämän nauhoituksen. Näin. Ja tosiaan nyt käytin tuo chattiohje läpi, eli sieltä keskusteluruudusta puhekuplasta toimii tämä chatti. Ja sitten puheenvuoron saa tilaisuuden lopussa, voi siis esittää kysymyksiä. Puheenvuoron saa sieltä keskellä on tuo reaktiot, tämmöinen räpylä pystyssä tuossa ylhäällä tai sitten alhaalla. Niin siitä painamalla omaa käsi nousee pystyyn ja voi pyytää puheenvuoroa. Ja tilaisuuden lopussa ovat kaikki asiantuntijamme paikalla vastaamassa sitten vielä kysymyksiä. Käymme niitä läpi niin paljon kuin vaan ennätämme illan aikana. Tämän 1,5 tunnin aikana. Ja paitsi sillä erolla, että toimintarahaan liittyviä kysymyksiä emme tänään käsittele, mutta toimintarahan hakemisesta järjestetään asukasilta 14. marraskuuta kello 18 verkkotilaisuutena Teamsikin. Eli tuolloin on mahdollisuus kysyä tarkempaa tietoa alueellisesta toimintarahasta. Ja verkkotilaisuuden mainos ja linkki tilaisuuteen tulevat huomenna keskiviikkona 9.11. tuonne Mun Oulun tapahtumakalenteriin, muun muassa yhteisötoiminnan Oulun kaupungin sivuille. No niin, sitten pääsemme pikkuhiljaa tässä aloittelemaan. Eli olette saaneet ohjeet ja chattiin saa kirjoitella kysymyksiä koko illan ajan, niitä sitten Heli nostaa sopivissa paikoissa esiintyjien jälkeen, niin muutamia kappaleita sitten pyynnöt esiin. Ja Janita sieltä linjoilta, voisit esitellä itsesi ja aloittaa oman osuuden, olepa hyvä. Joo, eli terve täältä myös kaikille. Teitä on ihan tosi paljon, mutta positiivinen yllätys. Mun nimi on Jämseni Janita tosiaan ja tuun tuolta Oulun kaupungin tapahtumapalveluista. Olen siellä itse tuottaja, eli teen tosi paljon tapahtumia, mutta sen lisäksi meidän tiimi tekee maksutonta tapahtumaneuvontaa ja olen sitä tehnyt useamman vuoden. Ja nyt sitten toivottavasti näistä vuosien neuvonnoista niin on saatu sitten esitys kasaan. Ja jos Maiju pistät sun esitykseen kiinni, niin mä laitan sen jälkeen tuon oman jaon tuolta päälle. Yes. Näin, ja sittenpä täältä vielä esitysmoodi. Mentäisikö päälle? Noin. Näkyyhän Maiju mun slaidit nyt siellä? Hienosti näkyy. Noniin, hyvä. Mä laitan tosiaan myös itse tämän kameran kiinni, että pysyy yhteydet päällä. Mulla on kerran nimittäin käynyt sille, että mun monologi jatkui menemään ja sitten mä en tiennyt, että mun esitys ei enää näkynytkään. Eli tosiaan. Tapahtumajärjestämisen ABC. Tosiaan tänään pian 2 osiota. Valitettavasti Lea Ansamaa ei päässyt paikalle, niin pian sitten tuon Lean esityksen, tämän oman esityksen jälkeen. Mutta pian siinä välissä sellaisen tauon tosiaan niille kysymyksille. Mutta tässä ekassa osuudessa lähdetään tosiaan tapahtumajärjestämisen tämmöisiin perusteisiin, että mistä voisi aloittaa sen oman tapahtuman tekemisen, jos sellainen kiinnostaa. Ja miksikään minun slaidiemme eteen. No niin nyt. Yes. Eli ihan aluksi on hyvä ottaa semmoinen asia huomioon, että tapahtuma on aina ainutlaatuinen ja väliaikainen. Ainutlaatustahan siitä tekee se, että se on aina jossain tietyssä paikassa, siellä on tietyt ihmiset, niin niinä tekijöinä, jotka siis tekee sitä tapahtumaa, mutta myös kävijöinä, eli ketkä on tullut sinne paikalle, ja myös aika ja paikka. Ja se, mikä siitä tekee väliaikaisenhan, on se, että tapahtuma aina alkaa jostain pisteestä ja se päättyy aina johonkin pisteeseen. Ennen kuin sitä tapahtumaa lähtee tekemään, niin on hyvä miettiä ehkä tämmöiset 4 pääkysymystä. Ensimmäinen niistä on tämmöinen, että miksi järjestän tapahtuman? Eli miksi sitä tapahtumaa ollaan tekemässä? Ollaanko tekemässä omille perheenjäsenille, omaisille tapahtumaa, vai ollaanko esimerkiksi tekemässä kaikille avointa tapahtumaa? Ja silloin siitähän tapahtumasta tulee myös yleisötilaisuus. Ja sitten sen jälkeen, kun on mietitty sitä, että miksi me tätä järjestetään, siitä saa ehkä semmoista ideaa siihen, että mikä se teema sillä tapahtumalla on, niin on hyvä lähteä sen jälkeen miettimään sitä, että kelle tämä tapahtuma järjestetään. Eli tosiaan just se, että onko tämä avoin kaikille, jos siitä tulee se yleisötilaisuus, vai onko tämä jollekin tietylle kohderyhmälle, jolla esimerkiksi sinne on tietyt kutsut, jolloin se on yksityistilaisuus.
Sen jälkeen, kun nämä kaksi asiaa on mietitty, että miksi ja kenelle, niin on hyvä myös miettiä sitä, että missä ja milloin se tapahtuma järjestetään. Ja se, että missä se järjestetään, niin se voi vaikuttaa esimerkiksi lupiin ja turvallisuusasioihin. Ja milloin se järjestetään, niin voi vaikuttaa sen tyyppisiin asioihin, kuten että mitä vaikka muuta yhtä aikaa on menossa. Joskus se voi olla hyvä asia, että on paljon kaikkea muutakin kaupungissa menossa tai sillä teidän omalla alueella. Ja joskus se voi olla myös sille, että on ehkä parempi siirtää se oma tilaisuus jollekin toiselle ajankohalle, koska siinä ajankohdassa on jotakin sellaista, johon se sama yleisö, jota te olitte tavoittelemassa, on menossa. Sen jälkeen, kun nämä 4 peruskysymystä, eli miksi, kelle, missä ja milloin, on käyty läpi, niin sen jälkeen on hyvä lähteä miettimään tämmöisiä, että kuinka se tapahtuma itse asiassa järjestetään. Ja mä itse näen tämän kuinka-osion niin tämmöisten työkirjojen kautta. Eli siellä on hyvä lähteä miettimään semmoisia asioita, kuten budjetti, ohjelma, vastuuhenkilöt, rahoitus, viestintä ja markkinointi. Tämän tyyppisiä juttuja. Ja se ideahan siinä tapahtumajärjestämisessä itse asiassa on siinä, että miten nämä asiat saadaan vähän niin kuin balanssiin toistensa kanssa. Eli jos sulla on tietyn verran vaikka euroja käytettävissä, niin sehän vaikuttaa siihen, että minkälaista ohjelmaa sä voit niin kuin järjestää. Tai että kuinka monta vapaaehtoista tai tekijää sulla on siinä mukana, niin vaikuttaa vaikka siihen, että minkä mittainen se tapahtuma voi olla. Koska sille koko päivällähän pitää olla tekijät paikalla. Sitten tähän erikseen vielä nostin tämmöisen, että miten rahoitan tapahtuman. Se on myös hyvä miettiä ihan ennen kuin lähtee tekemään mitään. 0 budjetilla on mahdollista tehdä tapahtumia, mutta se on aika hankalaa. Toinen vaihtoehto, että jos ei löydä rahoitusta, niin kuin pelkkää rahaa, niin on miettiä tämmöisiä yhteistyötahoja. Eli ne rahat voi olla myös muuta resurssia. Ja niillä muilla resursseilla mä siis tarkoitan tämmöisiä asioita, kuten vaikka tapahtumakalusteet tai paikka. Ja silloin tietyllä tämmöiset yhteistyötahot voi olla mahdollisuus siihen, mistä vaikka tämmöisiä resursseja voi saada lainaa. Eli jos miettii tapahtuman tätä tämmöistä perusteppejä, niin mä itse näen nämä tämmöisenä niin kuin 4 asiana. Eli on se alullepano ja siihen se suunnittelu. Miksi, kelle, missä ja milloin. Sitten tämä toteutusvaihe, jossa tosiaan käydään läpi näitä tämmöisiä työasioita, eli niitä budjettia ja ohjelmaa, ja miten niitä lähdetään niin kuin sovittamaan toistensa kanssa. Ja tapahtumissa se, että on hyvin suunniteltu, on puoleksi tehty, on todella niin kuin iso osa. Mä ehkä jopa näen, että se on enemmänkin kuin puolet. Eli jos pääsee hyvällä suunnittelulla ja toteutuksella saamaan nämä asiat toistensa kanssa balanssiin, niin silloin se tapahtuma itsessään se on kaikista tärkein osa siitä koko hommasta, mutta ajallisesti se on esimerkiksi monesti se lyhyin. Ja sen jälkeen, kun se tapahtuma on ohi, niin sen jälkeen on myös tämmöinen jälkityöt. Eli on hyvä muistaa se, että se tapahtuma pitää myös purkaa, eli se pitää siivota esimerkiksi, ja sinne jälkitöihin voi kuulua myös vaikka kuvien jakamista tai tämmöisen niin kuin kävijäkyselyn tekemistä, jos on vaikka miettinyt, että haluaisi tehdä sen tapahtumaan uudestaan. No, minkälaista apua sitten me tuolta Oulun kaupungin tapahtumatiimistä tarjotaan? Meillä on olemassa tapahtumaopas tapahtumajärjestäjille, ja jos ei ole tuttu, niin täältä nyt seuraavaksi sitä teille vähän näytän, että minkälainen se on ja mitä täältä löytyy. En lähde klikkaile auki näitä eri osuuksia, koska siihen menisi omaa aikansa, mutta kerron lyhyesti, että mitä täältä oikeastaan löytyy. Eli niin kuin tuossa alussa mainitsin, niin meidän tapahtumatiimi tekee tapahtumaneuvontaa, ja se on maksutonta, ja se on kaiken kokoisille tapahtumille tarkoitettu. Eli jos ei löydä täältä tapahtumajärjestäjän oppaasta jotakin asiaa, niin meidän tapahtumatiimi voi olla yhteyksissä. Ja me neuvotaan sitten niissä tapahtuma-asioissa eteenpäin. Ja meidän tiimin yhteystiedot löytyy täältä tapahtumajärjestäjän oppaan muun muassa kautta. Toinen vaihtoehto, mistä niitä voi kurkata, niin on täältä yhteystiedot-osiosta. Sitten mitä täältä oikeastaan sitten löytyy? Täällä tapahtumapaikat-osiossa on koottuna yleisempiä tapahtumapaikkoja, mitä Oulusta löytyy. Sen lisäksi siellä on ohjeet, miten voi ottaa esimerkiksi puiston
kadun tai vaikka parkkipaikan tapahtumaa käyttöön. Se ohje löytyy myös täältä luvat ja ilmoitukset -osiosta. Sitten täällä rahoitusosiossa on erilaisia rahoituslähteitä, joita käydään myös tänäänkin jonkun verran läpi, mutta täältä löytyy myös lisäksi vinkkejä hyvän rahoitushakemuksen kirjoittamiseen. Alihankintapalvelut. Sieltä löytyy erilaisia tapahtumayrityksiä, eli esimerkiksi vaikka telttaa, äänentoistoa, muita tämmöisiä tapahtumakalusteita, mitä voit mahdollisesti tarvita, jos vaikka on saanut rahoitusta sille tapahtumalle. Neuvonta ja vinkit, mä veikkaan, että tämä on aika silleen itsestäänselvä, eli sinne on koottuna erilaisia vinkkilistoja sen tapahtuman tekemiseen. Myös materiaalipankista löytyy Oulun kaupungin erilaisia materiaaleja tapahtumiin liittyen. Tänne viestintä- ja markkinointiosuuteen on sitten listattuna erilaisia viestintä- ja markkinointipaikkoja, mitä Oulun kaupungilla on tarjota. Uusimpana osiona täällä oppaassa on tämmöinen ympäristövastuu. Ouluhan on siis ilmoittanut olevansa Euroopan kestävin kulttuuripääkaupunki vuonna 2026. Ja me täällä tapahtumapuolella tehdään tosi paljon töitä ja kannustetaan siihen, että me oltaisiin hiilineutraaleja tapahtumia myös tulevaisuudessa. Eli myös tämmöisten niin kuin ympäristönäkökulmien katsominen, niin suosittelen täältä katsomaan vinkkejä, miten voi tehdä vastuullisemman tapahtuman. Sitten täällä on myös tämmöinen kuin luvat ja ilmoitukset ja turvallisuus. Nämä on tämän oppaan käytetyimmät itse asiassa osiot. Ja mä luulen, että se liittyy ihan siihen, että nämä on yleensä semmoiset kaksi, mihin kaikista eniten tulee myös kysymyksiä. Eli täältä löytyy esimerkiksi täältä turvallisuusosiosta, jos olette järjestämässä sitä tapahtumaa ja tulee sellainen tilanne, että pitää tehdä pelastus- ja turvallisuussuunnitelma esimerkiksi, niin siihen löytyy pohja täältä turvallisuusosiosta. Ja täällä luvat ja ilmoitukset -osiossa, mä käyn kohta tätä vähän tarkemmin vielä läpi, niin tänne on siis tosiaan yleisimpiä tapahtumiin liittyviä lupia ja ilmoituksia koottuna. Ja nyt mä toivottavasti pääsen takaisin siihen mun esitykseen. Missä se on? Miksi mä en näe sitä? Ottakaapa hetki, niin minä pistän tämän esityksen hetkeksi vaikka pois ja avaan sen tuolta, kun se jostain syystä katosi. Ja jatketaan tuo. Eli miksi nostin siis tosiaan tämän tapahtumapaikka ja niin kuin lupa-asiat ehkä tämmöiseksi omaksi tähän, niin tapahtumapaikka ja se tapahtuman mittakaava, niin ne monesti määrittää niitä lupatarpeita. Eli tänäänhän on tarkoitus puhua pientapahtumista, niin näitä kaikkea ei mahdollisesti aina tarvi. Mutta siellä alussa jo sanoin se, että jokainen tapahtuma on ainutlaatuinen, joten näistä luvista, että tarviiko jotain lupaa tai ei, niin loppupeleissä se pitää kysyä siltä lupaa viranomaiselta. Eli tässäkin kyseisessä esityksessä, mitä tässä nyt näytän teille, niin annan semmoisia niin kuin vinkkejä ja vihjeitä, mutta sitten kuitenkin kun lähdette tekemään, niin on hyvä olla yhteyksissä sinne lupaa viranomaisiin päin. Eli jos tekee ravintolassa tai tämmöisessä klubilla tapahtuman, niin ensisijaisesti sinne ei tarvitse erillisiä lupia. Niillä on ne olemassa aika pitkälti itsellään. Mutta sitten jos mietitään tämmöisiä julkisia tiloja, esimerkiksi koulut tai asukastuvat, kirjastot, niin jos ollaan järjestämässä yleisötilaisuutta, eli sellaista tilaisuutta, mihin kuka tahansa voi tulla, niin se tapahtuvan mittakaava, eli paljon sinne oletetaan tulevan ihmisiä, niin määrittää sitä lupaa ja esimerkiksi järjestyksenvalvontatarpeita. Ja sitten se, mikä toinen asia määrittää sitä, on se, että mihin se tila on normaalisti suunnattu. Eli onko sitä suunnattu yleisötilaisuuksien käyttöön? Koska jos sitä ei ole, niin mahdollisesti sellaisen pelastus- ja turvallisuussuunnitelman niin kuin joutuu tekemään. Mutta tässä vaiheessa mä annan semmoisen mieltä rauhoittavan ehkä lauseen, tai ehkä semmoisen asian, mikä on hyvä ottaa huomioon, kun tekee tapahtumia, että tapahtumajärjestäjällä on aina vastuu siitä tapahtuman turvallisuudesta, olisi sitten maksullinen tai maksuton ja mittakaavaltaan niin kuin iso tai pieni, niin tapahtumajärjestäjällä on aina se vastuu. Niin joskus itse jopa koen, että tuon pelastus- ja turvallisuussuunnitelman tekeminen tuollaisen yleisötilaisuuteen, vaikka se olisi vähän pienempikin, niin voi olla ihan hyvää tehdä. Sen lisäksi, kun on nämä, niin kuin se, että saa sen paikan käyttöön, siitähän pitää totta kai kysyä apua.
Ja sitten pitää kysyä sitä, että tarviiko sinne sitä pelastus- ja turvallisuussuunnitelmaa. Niin sitten esimerkiksi tämä ilmoitus yleisötilaisuudesta poliisille, josta kuullaan onneksi tuossa myöhemmin vähän vielä tarkemmin. Ja sitten tässä oli tästä pelastus- ja turvallisuussuunnitelmasta. Ja sitten jos se osallistujamäärä ylittää tuon 200, niin sitten se pelastus- ja turvallisuussuunnitelma vähintäänkin tulee laadittavaksi. Silloin myös yleensä puhutaan siitä, että on hankittava järjestyksen palvoja ja ensiapu. Ja järjestyksen valvojat määrittää poliisi, mutta annan Heikin kertaa näistä asioista sitten tarkemmin. Myös lisäksi semmoiset kuin musiikin käyttöluvat on esimerkiksi hyvä ottaa huomioon. Sitten jos järjestätte tapahtumaa ulkona, niin silloinhan se tilan tarve vaihtuu tosiaan siihen alueen käyttölupaan. Eli jos ette ole sisätiloissa, eli vaikka jostain kirjastolta pyydätte luvan, niin silloin yleensä pitää pyytää siltä, sitä alueen käyttölupaa sen tapahtuman tekemiseen. Ja meluilmoitus on tämmöinen toinen hyvin yleinen, jos on käytössä vahvistettua äänentoistoa. Mutta näihin kaikkiin, että jos mietitte, että pitääkö tälle mun tyyppiselle tilaisuudelle tehdä joku kyseinen lupa, ettekä aikaisemmin sitä tehnyt, niin nämä kyseiset niin kuin lupien haltijat tai ne, ketkä niitä määrittää teille, niin ne todella mielellään myös neuvoo näistä asioista. Ja tosiaan ne löytyy sieltä tapahtumajärjestäjän oppaasta, mitä tuossa näytin, niin siellä kun on se luvat ja ilmoitukset osio, niin siellä on ne jokainen lupa, siellä on perustietoa siitä luvasta ja sitten siellä on yhteystiedot, mistä pääsee katsomaan lisää tietoa sille kyseiselle luvan haltijalle. Eli kun lähdetään tekemään tapahtumaa, niin on hyvä muistaa tämmöiset asiat. Eli ennen kuin lähdet tekemään, niin vastaa tai vastatkaa kysymyksiin, miksi, kenelle, missä ja milloin. Ja sitten on hyvä laatia nämä työkirjat, eli tämmöisiä kuten budjetti, rahoitushakemukset, ohjelma, aikataulut, vastuuhenkilöt, lista tapahtumakalusteista sekä mahdolliset luvat ja ilmoitukset ja turvallisuustoimet. Ja kaikkea näitähän ei saata olla edes itse asiassa kaikissa tapahtumissa. Se riippuu ihan siitä, mitä te olette tekemässä. Ja sen jälkeen, kun nuo työkirjat oli tehty, niin sen jälkeen lähdetään miettimään, että miten siitä saadaan realistinen suunnitelma. Ja myös se, että esimerkiksi tuo vastuuhenkilöt on tosi tärkeä osa sitä, että löytyy tarpeeksi tekijöitä siihen hommaan, että ei sitten kaikki kaadu yhden ihmisen niskaan. Ja sen jälkeen, kun tuo osio on tehty, niin on myös lähteä hyvä tarkistaa tarjolla olevia yhteistyömahdollisuuksia ja rahoituksia. Eli Oulun kaupungin tiloista ja toimijoista voi mainita esimerkiksi koulut ja niiden pihat. Voisi olla esimerkiksi tämmöinen liikuntasalit, asukastuvat, kirjastot ja myös alueelliset kulttuuripalvelut. Niin sieltä varmastikin saa näitä yhteistyömahdollisuuksia kyseltyä. Sitten pientapahtumia varten on osallistavassa budjetoinnissa saatu läpi aikoinaan tämmöinen varustelainaamo, joka on suunnattu erityisesti pienille tapahtumille. Ja sitä pyörittää tämmöinen kokardiklubi, ja mä laitan sen linkin tuonne chattiin, niin sieltä voi käydä katsomassa, että mistä se löytyy. Ja sieltä tosiaan pystyy lainaamaan esimerkiksi äänentoistolaitteistoja ja telttoja hyvin huokeilla hinnoilla. Ja sitten tämmöinen myös hyvä, mistä voi lähteä kokeilemaan tapahtuman järjestämistä, jos ei sitä aikaisemmin esimerkiksi tehnyt, niin on Oulun kaupungin tämmöiset valmiit tapahtuma-alustat. Itse olen esimerkiksi tuossa Oulun päivillä vastaavana tuottajana, ja meidän tavoitteena on mahdollistaa mahdollisimman paljon kaupunkilaisille päästä itse tekemään tapahtumia. Eli siellä esimerkiksi on tämmöinen haku tuossa aina tammi-helmikuun vaihteessa, ja sinne esimerkiksi pystyy lähteä tekemään omia juttuja. Ja sitä kannattaa esimerkiksi seurata. Sitten taas, jos on vaikka yksittäinen esiintyjä, niin tuo puistopiknikit on semmoinen hyvä alusta. Eli näissä kaikissa kaupungin, meidän tiimin tuottamissa tapahtuma-alustoissa on se hyvä puoli, että me tehdään niiden puolesta viestintää ja markkinointia, ja me myös neuvotaan. Niin silloin ehkä siinä on semmoinen hyvä kokeilupaikka, jos ei aikaisemmin ole tehnyt. Sitten myös suosittelen tilaamaan Oulun kaupungin tapahtumatiimin uutiskirjeen, eli se, mistä minä tuun itse. Meillä on pari kertaa, on se vähän enemmänkin kuin pari kertaa, tai olisiko se 5 kertaa vuodessa, niin tämmöinen uutiskirje. Ja sinne uutiskirjeeseen on siis koottuna esimerkiksi rahoituksia ja erilaisia, mitä on tulossa tapahtumia. Ja muutenkin tapahtuma-ala
uutisia, niin mä lämpimästi suosittelen myös sen tilaamista. Sen tilaamislinkin laitan myös kohta tonne chattiin. Sitten tämmöisiä niin kuin maksuttomia viestintä- ja markkinointikanavia. Suosittelen niitäkin ottamaan käyttöön. Tässä on nostanut esimerkkinä vaikka somen ja Oulun tapahtumakalenterin. Ja kerron niistäkin itse asiassa kohta vielä vähän lisää. Ja ylipäänsäkin ehkä tämmöisenä viimeisenä, että kysy neuvoa ja apua. Me tapahtumatiimi mielellään neuvotaan ja autetaan tapahtumiin liittyvissä kysymyksissä. Ja jos on semmoisia tosi tarkkoja tai jotenkin sinne lupapuolelle vaikka erityisesti vaikka olevia kysymyksiä, niin sitten kannattaa kysyä myös suoraan siltä lupayksiköltä, jolta se lupa pitäisi kysyä. Näin. Eli jos on kysyttävää, niin meille voi laittaa sähköpostia osoitteeseen tapahtumat@ouka.fi. Ja minä tai joku minun työkavereistani vastaa teille sitten teidän kysymyksiin. Ja ennen kuin laitatte sähköpostia, niin kannattaa vielä käydä kurkkaamassa, että sattuisiko se tieto löytymään tuolta tapahtumaoppaasta, joka löytyy siis osoitteesta ouka.fi/tapahtumaopas. Näin. Tässä tämä ensimmäinen osuus. Laitan tuon Jaan nyt hetkeksi pois, niin katsotaanpas, että onko meille tullut kysymyksiä. Kiitos Janitalle oikein paljon tästä ensimmäisestä osuudesta. Ja chatissa ei nyt ole kysymyksiä, mutta kertaan vielä chattiohjeet. Eli joko sun ruudullas löytyy tuolta ylhäältä tai sitten alhaalta sellainen keskustelukupla, josta klikkaamalla saa chatin auki ja sinne voi sitten asiantuntijoille koko illan aikana lähettää erilaisia kysymyksiä ja niihin pyritään tässä illassa parhaamme mukaan vastaamaan. Ja nyt kun ei ole tullut chattiin kysymyksiä, ellei joku justiinsa ala nyt kirjoittamaan tästä inspiroituneena, niin voi myöskin sitten pyytää tässä kohti puheenvuoroa, kun näin ohjeistan, eli sieltä reaktiot-nappulasta, sekin löytyy ylhäältä tai alhaalta, niin sieltä voi nostaa kättä pystyyn ja pyytää puheenvuoroa ja ihan vaan kysäistä. Nyt jos on Janitalle tuossa kysymys, niin voi esittää tässä vaiheessa sen kysymyksen pyytämällä puheenvuoroa sieltä reaktiot-napista. Kättä pystyyn, odotellaan vähän aikaa, tuleeko kysymystä tässä kohti. Ja jos ei tule, niin ei hätää, tilaisuuden lopussa sitten vielä pääsee esittämään kysymyksiä lisää. Ja toivon, että chatissa alkaa nyt sitten vilkas keskustelu tästä, että saataisiin kysymyksiä sitten sinne esitysten loppupuolelle myöskin asiantuntijoille. Nyt kannattaa käyttää se tilaisuus hyväksi. Ja ei hätää, jos tiputte linjoilta jossakin vaiheessa. Nimittäin tulette vaan takaisin. Ei sen kummempaa hommaa siinä. Siellä huomaan, että Sari kysyy puheenvuoroa. Olepa hyvä, Sari. Oli Janitalle sinulla kysymys. Joo, sellaista kun sanoit, että järjestäjällä on aina vastuu. Jos jotakin tapahtuu tuolla noin, niin käsitelläänkö tässä missään vaiheessa sitten sitä, että tapahtumiin pitäisi ottaa vakuutus? Joo, siis tämä talkoo- ja vastuuvakuutushan on semmoinen, mikä on hyvä olla. Ja en tosiaan, hyvä kun mainitsit asiasta, en ottanut sitä itse asiassa näihin slideihin nyt mukaan. Mutta että se on semmoinen, mikä on monestikin tapahtumajärjestäjillä hyvä olla. Hyvä, että huomioit sen tässä. Se on tuolla meidän turvallisuusosiossa sitten kerrottuna vielä tarkemmin. Eli kannattaa sitä käydä sieltä lueskelemassa. Mutta sitä ei erikseen tässä tänään käydä läpi, mutta pistetäänpä se ylös, koska se voisi olla myös yksi semmoinen aihe, mitä voitaisiin ehkä miettiä sitten siihen kakkoskoulutukseen. Kiitos Sari kysymyksestä ja meillä on täällä Heli Metsävirta chattia lukemassa, niin Heli, onko tullut chattiin kysymyksiä, minkälaisia? Alusta mikki meni pois päältä. No niin, otetaan alusta. No niin, oliko mikki pois päältä? Eli Janitalle semmoiset kysymykset, että mitä se olikaan, mitä kuuluu hakea tammi-helmikuussa? Ja toinen kysymys ihan tähän suoraan perään, että mistä tapahtumaopasta saa? No niin, tapahtumaopasta ei ole printtiversiona, eli se tosiaan löytyy sieltä netistä ouka.fi/tapahtumaopas.
Otetaanpa tähän, ottakaapa hetki tämmöinen pyöräytys tehdä, että mä pistän itseni jaettuun screeniin, niin mä saan laitettua nuo linkit. Eli se tapahtumaopas on tämmöinen. Noin. Elikkä siitä ei tosiaan ole printtiversiota olemassa, vaan siitä on vaan tämmöinen sähköinen versio. Ja toinen kysymys, mikä sieltä tuli, niin tosiaan jos Oulun päivien ohjelmaa haluaa tulla mukaan, niin meillä yleensä tulee tuohon tammi-helmikuuhun, niin ohjelmahaku auki. Ja Oulun päivien ohjelmahausta ei vielä ole julkistettu tietoa, koska se tosiaan aukeaa silloin ensi vuoden puolella. Mutta Oulun päiviinhän voi tutustua tämmöisestä osoitteesta. Ja jos muutenkin kiinnostaa Oulun päiville tulla tekijäksi, niin mulle voi laittaa ihan myös suoraa sähköpostia. Tai sitten sähköpostia voi laittaa tämmöisen oulunpaiva@ouka.fi. Eli kyseessähän on Oulun vanhin kulttuuritapahtuma, joka täytti 60 vuotta tänä vuonna ja joka vuosittain järjestetään ja suunnitellaan yhdessä kaupunkilaisten kanssa. Ja sinne erittäin lämpimästi otetaan uusia toimijoita myös mukaan sitten tekemään. Sitten oliko meillä vielä joku muu kysymys? Ehkä mä laitan vielä sen Kokardiklubin varustelainaamolinkin tuonne, sen lupasin myös. Kato, sitä luppailee asioita, mutta ei sitten muista, että mitä kaikkea linkkiä tänne piti laittaa. Ja sitten oli se uutiskirjeen tilauslinkki, koska tuo uutiskirje, jes. Uutiskirja on semmoinen, että esimerkiksi vaikka nämä Oulun päivien haut ja monet tämmöiset rahoitushaut, niin ne on tuolla uutiskirjassa monesti, kuten vaikka tämä koulutuskin oli tuolla uutiskirjassa mainittu, niin sitä suosittelen lämpimästi tilaamaan, jos ei sitä ole. Sitä ei tosiaan ole tilannut. Tosi mahtavaa. Kiitos teille kysymyksistä. Jatketaanpa tuossa seuraavaan osioon, niin pysytään aikataulussa. Senkin nyt sitten meille esittää Jemseni Janita nyt korvaavasti näin, mutta olepa hyvä Janita. No niin. Ja viestinnän asioihin. Ja mäpä pistän tuolta ton kameran taas kiinni, niin pysyy linjat kunnossa. Eli tosiaan tässä puheenvuorossa oli tarkoitus puhua viestinnästä ja markkinoinnista ja sitten tämmöisestä selkeämmästä viestinnästä. Eli tosiaan kun lähdette miettimään sitä tapahtumaa, niin ihan ensimmäiseksi on hyvä laittaa tämmöiset perusasiat kuntoon. Eli eka kannattaa pilastaa kaikki omat kanavat. Eli esimerkiksi jos olet järjestötoimija, niin kannattaa miettiä, että onko se tapahtumatieto omilla nettisivuilla ja onko se omissa somekanavissa. Ja sitten toinen semmoinen, mikä on hyvä muistaa, niin ne tiedot on hyvä pitää ajantasalla. Niin siellä sosiaalisessa mediassa kuin myös siellä nettisivuilla. Ja jos teillä ei ole tämmöisiä kanavia, niin ainakin somea mä suosittelen miettimään semmoiseksi kanavaksi, mikä kannattaa ehkä sitten perustaa sitä tapahtumaa varten. Koska muuten sitä tietoa, että se tapahtuma kävi ja kävisi jostain katsomassa, niin on vähän hankala jakaa. Ja sitten jos sille omalle tapahtumalle saa tämmöisiä sidosryhmiä, joita mä tuolla esittelin, että mitkä voisivat olla tämmöisiä vaihtoehtoja esimerkiksi, ketä voi kysellä, niin jos he myös tekevät tähän tapahtumaan liittyen postauksia, niin niitä kannattaa myös jakaa niille omille tileille. Sitten toinen tämmöinen hyvä vinkki on Mun Oulu, jos ei satu olemaan vielä tuttu. Eli Mun Oulussa on tämmöinen tapahtumakalenteri ja se on maksuton kaikille tapahtumajärjestäjille. Ja se löytyy tuommoisesta osoitteesta kuin tapahtumat.munoulu.fi. Laitan senkin tuonne linkkinä sitten tämän esityksen jälkeen. Ja tuolta Mun Oulun tapahtumakalenterista se tieto menee myös suoraan Kalevan tapahtumakalenteriin. Eli sillä kun se syöttää tähän kalenteriin, niin se menee myös sitten sinne Kalevaan. Eli pääsee useampaan kanavaan yhdellä lisäyksellä. Ja sitten siellä, kun lähdette tekemään sitä tapahtumaa, niin on hyvä käydä ensimmäiseksi lukemassa semmoinen tapahtumajärjestäjille osio, niin sieltä saa vinkkejä ja ohjeita siihen, että miten sinne kannattaa ne rekisteröinnit tehdä ja että miten sinne kannattaa niitä tapahtumia lisätä. Sen lisäksi Mun Ouluhan on tämmöinen nettimedia, ja ne ottaa mielellään siis vastaan artikkeleita, juttuvinkkejä ja kolumneja. Ja jos kiinnostaisi, niin Mun Oulu laittaa viestiä, niin sinne saa yhteyden osoitteella munoulu@ouka.fi.
Muita sivustoja, mitä tähän esitykseen oli nostettu, niin on tämä lähellä.fi-sivusto, johon pystyy nostaa järjestöt erityisesti tämmöisiä niin kuin omia toimintojaan, sekä lisäksi tämmöinen lapsuussivusto. Ja tähän esitykseen oli nostettu myös toi Facebookin tapahtumat ja sen, että siellä voi myös nostaa esimerkiksi tunnelmaa etukäteen ja kertoa, mitä teillä on tulossa siihen tapahtumaan, niin ennakkoon. Ja sen lisäksi siellä pystyy jakamaan vaikka tapahtumakuvia jälkikäteen. Eli Facebook-tapahtuma on sen takia myös tosi kätevä tapa viestiä mahdollisille tapahtumakävijöille. Ja sitten tämä oli koottu tämmöinen kaupungin viestintätukijärjestöjen tapahtumissa. Eli ouka.fi, eli kaupungin nettisivu, kertoo siis Oulun kaupungin palveluista. Mutta sitten jos kaupunki on mukana esimerkiksi siinä tapahtuman järjestelyissä, niin silloin siitä tapahtumasta voidaan tiedottaa siis myös Oulun kaupungin niin kuin somekanavilla ja mahdollisesti myös jopa siellä ouka.fissä. Sen lisäksi erilaisilla ESRS-järjestöillä on vahva yhteys erilaisiin kaupungin vaikka hallintokuntiatoimijoihin, niin silloin kannattaa myös niihin olla yhteyksissä, koska kaupungin sitten nämä omat eri hallintokunnat tai toimijat pystyy sitten jakamaan sitä teidän tapahtumaa mahdollisesti niissä omissa kanavissaan, jos he on mukana niissä järjestelyissä. Eli ESRS varhaiskasvatuksella, perusopetuksella, nuorisopalvelulla, liikuntapalvelulla, kulttuuri- ja kirjastopalvelulla on tämmöisiä kanavia olemassa. Pääpaino kuitenkin näillä kaikilla tapahtumilla on siinä, että ne on avoimia, eli ne on niitä yleisötilaisuuksia, ja ne on maksuttomia. Ja silloin niiden on tietotalainen täydentää sitä kaupungin omia palveluita. Ja kaupunki ei lähtökohtaisesti siis viesti tämmöisistä imagollisista, kaupallisista, poliittisista tai uskonnollisista tilaisuuksista, mutta tilaisuuden järjestäjä voi kuitenkin olla poliittinen tai uskonnollinen. Ja jos nyt mietitte sitä, että vitsit, nyt kiinnostaisi kyllä se tapahtuman järjestäminen, mutta että mistä mä saisin yhteyden jonkin tiettyyn yksikköön, niin noi viestinnän yhteystiedot ja sieltä niille viestijöille, kun laittaa viestiä, niin ne on yleensä tosi hyviä tietämään niissä omissa, ne on eri niin kuin hallintokunnilla, eli eri kaupungin yksiköillä töissä, niin he yleensä tietää myös, että kehen siellä kannattaa olla yhteydessä. Niin laitan myös tuon linkin sitten tuonne chattiin tämän esityksen päätteeksi. Ja sieltäkin kannattaa siis neuvoa kysyä. Sitten selvä kieli helpottaa ja antaa tämmöistä ymmärtävää infoa tapahtumakävijöille. Eli kun ymmärretään, mistä on kyse, niin on helpompi myös osallistua. Eli vastaavasti tämmöinen hankala kieli ja vaikeat termit niin helposti vieraannuttaa sitten siitä asiasta. Sitten lyhyet lauserakenteet ja se, että pitää sen tekstin kohtuullisena sen määrän, niin on hyviä ottaa huomioon. Sitten tämmöinen, että mieti aina ensin lukijaa. Se on välillä itsellekin tosi hankalaa, mutta pitäisi aina muistaa se, että ne tapahtumakävijäthän tietää siitä asiasta paljon vähemmän kuin sinä. Esimerkiksi itse olen pyrkinyt nyt vaikka sosiaalisen median postauksiin, niin aina sen niin kuin perustiedon vähintään, että milloin tapahtuu ja missä tapahtuu ja vaikka mistä saa lisää tietoa, niin lisäämään aina sinne vaikka sosiaalisen median postauksen loppuun. Se, että tekee selkeää tekstiä, niin sen ei tarvitse kuitenkaan olla tylsä. Ja tämmöinen kiva kieli ja mukavat sanat, niin monesti herättelee ihmisiä. Ja tämmöinen räväkkä ja sitten ehkä tämmöinen mainio erottuva nimi sille tapahtumalle, niin monesti toimii. Sitten jos kirjoitetaan ylipäätänsäkin tekstiä, niin aloitushan on se kaikista tärkein, että sen lukijan saa kiinnostumaan siitä aiheesta, sekä otsikko. Mutta se on hyvä muistaa, että se mikä on olennaisin fakta niin kuin sulle, niin ei ole sen niin kuin uutisen lukijan tärkein ehkä asia. Ja sitten jo tavallaan, että jos miettii niin kuin otsikointia, niin ratsastuspäivä Hietasaaressa voisi olla ihan hyvä tapahtumanimi, mutta sitten kun siitä haluaa tehdä otsikon niin kuin juttuun, niin Hietasaaressa järjestetään päiväkotilasten ihioma ratsastuspäivä. Toimii vähän paremmin. Ja murre voi joskus toimia myös tämmöisenä hyvänä lisämausteena, jos se sattuu sopimaan siihen asiaan yhteen. Sitten tämä oli, että vältä virkakieltä lyhyt oppimäärä. Piti itsekin vähän kerrata. Ja
Tämä oli tosi hyvä slaidi myös itsellekin muistaa, eli tämmöiset merkityksetön lisäke, eli esimerkiksi vaikka rakentamistoimenpiteet, niin rakentaminen, tai valvontatoimi, niin se on valvonta. Eli monesti, jos itse on kirjoittanut siitä aiheesta paljon, niin saattaa helposti tehdä tämmöisiä pitempiä sanoja semmoisista jutuista, jotka olisi vähän ehkä helpomminkin sanottavissa. Sitten ehkä tämmöinen, jos raportoi niin kuin teksteihin, niin ajan varaaminen verkossa oli helppoa kaikille tapahtumakävijöille, mutta sitten esimerkiksi sosiaalisessa mediassa on ehkä fiksumpaa käyttää tällaista vaikka varaa-aika verkossa. Se antaa tarkemman ohjeen siihen, mitä pyydetään tekemään. Ja sitten sulle itselle tai teille toimijana voi olla tuttuja tämmöiset tietyt lyhenteet, mutta ne voi olla muille täysin vieraita. Eli semmoisia kannattaa myös välttää. Ja myös erikoissanasto. Eli kun ne ei kaikille aina aukea, vaikka ne olisi aika täsmällisiä. Ja tuossa oli tuommoisia Oulun kaupungilla käytössä olleita sanoja. Sitten tekstin sävystä ja tyylistä. Eli kielihän ei välitä vaan sitä tietoa, mutta sen avulla luodaan myös suhteita. Ja tapahtumissa erityisesti sillä myös ehkä luodaan sitä tunnelmaa, minkälaista siitä tapahtumasta ollaan tekemässä ja minkä tyylinen se tapahtuma on. Ja tietyllä tavalla semmoinen tyly ja uhkaava teksti, niin se tekee siitä ehkä huonon. Ja tietyllä tavalla, vaikka se muotoilu olisi sellainen selkeä ymmärrettävä, niin se ei silti saata toimia. Ja monesti tekstin sävy ja tyyli onkin usein kiinni niistä sanavalinnoista. Ja töykeiltä kuulostavia sanoja kannattaa myös välttää. Ja Oulun kaupungilla esimerkiksi sinutellaan tosi paljon meidän kirjeissä ja verkkosivuilla. Ja suosittelemme myös sinuttelua teille tai sinulle. Ja myös kannattaa muistaa se, että kannattaa käyttää harkintaa, jos viestii sellaisen vanhemmalle ryhmälle, kuten sotaveteraaneille. Voi olla myös teitittelyä. Ja positiivisia mieleyhtymiä saadaan siis sanoista, jotka on aktiivisia ja iloisia. Ja siihen liittyen voi esimerkiksi pitää tämmöisen synonyymien työpajan, jossa voi miettiä tämmöisiä hyviä sanoja siihen oman tapahtuman sanottamiseen. Ja sitten tämmöisiä vielä lisää vinkkejä siihen viestintään. Erityisesti somessa muista kohderyhmä ja keskity heihin. Mieti, minkälaista viestiä he toivoisivat saavansa. Ja sitten somessa kannattaa myös panostaa siihen kiinnostavaan sisältöön. Eli esimerkiksi videot on tämmöinen tosi toimiva. Sitten voi olla esimerkiksi sesonkien hyödyntäminen. Tai jos on tekemässä tuommoisella valmiilla tapahtuma-alustalla, joita esittelin tuossa mun niin kuin ekassa osiossa, niin esimerkiksi semmoisiin myös liittyminen voi olla hyvä juttu. Niillä monesti on valmiita esimerkiksi markkinointimateriaaleja, joita voi käyttää myös somessa. Sitten voi kysyä mielipiteitä ja kokemuksia, voi järjestää kilpailuita, ja ainahan niissä ei tarvitse olla siis rahaa palkinto, joskus se voi olla myös joku pieni elämys. Ja myös voi antaa tämmöistä somessa osallistamista, eli kokeillaan yhdessä sitä ideointia ja anna lukijoiden päättää esimerkiksi joku juttu. Sitten jos on tekemässä kaupunginosissa tapahtumia, niin on hyvä muistaa, että todella monella kaupunginosalla on myös tämmöinen kaupunginosaryhmä. Ja silloin kannattaa ehkä sieltä ylläpidolta kysyä, että saisiko tästä sun jutusta laittaa postauksen myös sinne. Sitten perinteisesti julisteet toimii myös hyvin. Ja kirjastoilla esimerkiksi on kuullut, että osa on käynyt pieniä määriä printtaamassa, ne ei hirveän kalliita siellä ole. Ja semmoinen esimerkiksi Canva on semmoinen maksuton työkalu, millä pystyy tekemään kahtuu helposti julisteita. Voin laittaa siitäkin sen linkin tuonne chattiin. Sitten vielä tässä viimeisenä, että lähetä tapahtumasta mediatiedote lehtiin ja radioihin. Eli itse ainakin koen, että yleensä tämmöiset pienet ja persoonalliset tapahtumat, niin yleensä saa myös paikallismedialta huomiota. Ja sitten tässä oli vielä tämmöisiä vinkkejä somekuviin, että mitä voi tehdä, jos haluaa vielä semmoisia ehkä laadukkaampia tai parempia somekuvia ottaa. Eli jos kun otatte sitä kuvaa, niin kannattaa miettiä, että saisi jonkun tuen, kun alatte ottamaan sitä. Eli voi käyttää esimerkiksi sitä, että laittaa kyynärpäät vartaloon kiinni,
Tai sitten esimerkiksi kaide, luonto, oma olkapää tai päälaki tai kaverin. Niin niitä kannattaa hyödyntää, koska silloin sit se kuva on huomattavasti tarkempi. Ja myös tämmöinen 3 sekunnin ajastus on välillä toimii, koska tuolla sä kerkeät sen kameran laittaa parempaan asentoon. No, miten se kuva sitten huomataan? Niin värit on yleensä tosi tärkeitä niissä kuvissa. Ja silloin kannattaa katsoa, että voisiko sitä kuvaa vähän muokata vaikka jälkikäteen. Eli vaikka värikylläisyyttä voi muuttaa tai kontrastia. Ja kaikenhan ei tarvitse siinä kuvassa olla myöskään terävää, vaan joskus voi olla myös ihan hyvä korostaa jotakin tiettyä asiaa, johon se katse siinä kiinnittyy. Ja sitten todella monissa kameroissa nykyään on myös tämmöinen ruudukko tai ristikko. Ja sen kun laittaa päälle siihen omaan puhelimeen, niin sillä pystyy helpottamaan sitä, että saa suoran kuvan. Tai tietää ainakin, että se asia, jos haluaa, että se on siinä keskellä sitä kuvaa, niin sen saa sillä ruudukolla helposti siihen keskelle. Lisäksi joissakin kameroissa on myös videomahdollisuus. Ja siellä on semmoinen kuin nopeutettu tai hidastettu. Ja niillä saa esimerkiksi tapahtumista tehtyä tosi kivoja videoita. Voi esimerkiksi kuvata pidemmän pätkän ja sitten se lyhenee. Ja sama efektihän saa myös editointiohjelmalla, mutta monesti se, kun sen tekee jo tuossa videointivaiheessa, niin se on silloin ehkä voi olla helpompaa. Ja tosiaan tuo muotokuvatila on puhelimissa semmoinen, millä pystyy tosiaan tekemään semmoisia kuvia, että siinä on joku terävä ja sitten muu siellä taustalla esimerkiksi on vähän semmoinen sumea. Ja videoihin, niin editointiohjelmia on saatavilla kännyköiden sovelluskaupoista. Ja myös itse asiassa kuviakin pystyy vielä enemmän editoimaan joillakin ohjelmilla. Näin, tässäpä tämä osuus ja nytpäs muistan toivottavasti tuolta laittaa kaikki nämä linkit, mitä lupasin. Ja laitan tuolta kameran päälle, niin odottelen kysymyksiä. Juu, kiitoksia Janita ja vastasinkin tuossa mun Oulun puolesta, kun näin entisenä journalistina voin hieman sitä avata. Eli on kysytty siellä, että minkä tyyppisiä juttuja tuo mun Oulu ottikaan vastaan ja voiko olla esim. Menneen tapahtuman kuvaus järjestäjän itsensä kertomana tai tulevien tapahtumien maltillista ennakkopuffausta ja onko jotain muunlaisia juttuja, joita esimerkiksi asukastuvat voisivat lähettää mun Ouluun. Ja tässä ehdin nopeasti tuonne vastailla, että mun Oulu tekee juttuja journalistisin periaattein, mutta kannattaa ehdottomasti laittaa tiedotetta aina mun Ouluun. Voihan se olla, että julkaistaankin enemmän kuin tiedote, eli toimittaja tulee ihan paikalle tekemään juttua. Tai sitten kirjoitin myös tuossa, että menneiden tapahtumien kuvauksia julkaistaan varmasti aika harvoin, mutta kannattaa vielä kysyä siltä mun Oulusta suoraan. Ja ehdottomasti ennen tapahtumaa vielä laittaa sitten tiedotetta ja kyseistä ja kaivetaanpa tuossa sitten tilaisuuden aikana tuohon vielä se suora yhteys sinne mun Ouluun, niin vai voisiko Janita tuossa kirjoittaa? Joo, mä täällä näitä linkkejä, mitä lupailin, niin taas pengon. Katsotaanpa kukaan ehtii ensin, mutta seuraavaksi sitten toivottaisin tervetulleeksi linjoille tuon Heikki Viittalan ylikonstaapeli on siis paikalla tänään meillä. Ja ai, täällä on yksi kysymys vielä. Kyllä. Eli vastaako Janita tuohon vielä suoraan, niin saadaan sen jälkeen Heikki linjoille. Joo, kyllä neuvotaan myös kaupallisissa tapahtumissa, eli emme ole sitä rajoittaneet, niin voi laittaa viestiä. Ja tosiaan mä vastailen edelleen tuolla chatin puolella, joten sinne voi laittaa kysymyksiä, mutta että kuunnellaan myös Heikin esitys. Kiitos. Kiitos ja seuraavana sitten Heikki. Joo, Oulun poliisista lupavalvonnasta Viittala Heikki ja voit laittaa se jako sieltä vaikka saman päälle. No. Pieni hetki, täällä haetaan oikeaa tiedostoa parhaillaan. No nyt. Nyt on ilmeisesti jaettu. Nyt näkyy. Poliisitivusta. Okay. Elikkä täällä tämä on tämä informaatio valmiina, ja voin tätä erikseen laittaa johonkin muuhun alustaan. Ja täältä tämä on huomennakin saatavilla, eli www.poliisi.fi-sivu. Ja täältä jos sitten painaa passit ja muut luvat,
niin täältä löytyy sitten tämä yleistilaisuus. Ja tässä nyt on laitettu, että se ilmoitus poliisille on pääsääntö. Ja se, mikä tätä säätelee, tätä yleistilaisuuksia, niin se on sitten se kokoontumislaki. Ja niin kuin tässä lukee, niin voi olla erilaisia olosuhteita maantieteellisesti täällä, niin kannattaa aina paikallispoliisista kuitenkin kysyä, varsinkin jos se on siinä rajoilla se tapahtuma. Tässä on sitten listattu näitä, että mitkä nyt pääsääntöisesti vaatii sen ilmoituksen poliisille. Ja tuosta nyt voisi poimia tuon 200 henkilöä. Toki jos on järjestämässä ensimmäistä kertaa jotakin tiettyä yleisötilaisuutta, niin se on lähes mahdoton tietää sitä henkilömäärää, että mikä sinne sitten tapahtumapäivänä paikalle tulee, kun se voi vaikuttaa niin moni asia. Se olisi vaikka niin yksinkertainen kuin vaikka sää. Se, että sitten jonkunnäköinen arvio pitäisi olla ja mieluiten kuitenkin arvioida sitten niin päin sitä, että se ei pääse yllättää sitten se. Mieluummin arvioida ehkä pikkusen yläkanttiin sitä. Sitten mä en ole ilmeisesti kaikki tai kuulolla olijat on tämmöisiä pienempiä tapahtumia järjestämässä, niin en ala noista isoista tapahtumista listaamaan tähän kaikkia, mitä se vaatii. Mutta tuo pelastussuunnitelma on sen verran keskeinen, että siitä niin kuin muutama sana kuitenkin. Eli se, mikä sitä säätelee, on tämä pelastuslain 16 pykälä ja sitten valtioneuvoston asetus pelastustoimesta 3 pykälä. Ja minulta monesti kysytään, että on järjestämässä jotakin tilaisuutta, että tarviiko sinne tehdä pelastussuunnitelmaa, niin se on pelastuslaitokselta kysyttävä, koska se on heidän toimivaltaa. Ja jos pelastuslaitos ilmoittaa, että se tapahtuma on sellainen, että se vaatii sen pelastussuunnitelman, niin se on toimitettava pelastuslaitoksen 14 vuorokautta ennen sitä tapahtumaa. Ja sen jälkeen pelastuslaitos joko hyväksyy sen tai sitten vaatii siitä täydennystä ja poliisi antaa luvan sen tilaisuuden järjestämiselle vasta siinä vaiheessa, kun pelastuslaitos on hyväksynyt tämän pelastussuunnitelman. Eli se on se 14 vuorokautta. Ja sitten jos se näyttää siltä, että se tilaisuus, siellä on nyt vaikka se anniskelu tai yli 200 henkilöä tai se on illalla järjestetty tai erityisryhmät, niin se poliisille se ilmoitus on 5 vuorokautta ennen sitä tapahtumaa. Ja jos siellä on sitten jotakin vaatii liikenteenohjausta tai tilapäisiä järjestyksen valvojia tai muuta, niin sitten mieluummin tosi paljon aikaisemmin. Ja jos sitten sattuu käymään tapahtumajärjestäjänä niin, että vaikka 4 vuorokautta ennen tapahtumaa selviää, että siitä olisi pitänyt tehdä ilmoitus poliisille, niin kannattaa sitten kysyä, että voiko poliisi ottaa sen ilmoituksen vastaan vielä myöhässäkin ja antaa luvaa sille tilaisuuden järjestämiselle. Mutta siinä on sitten semmoinen, mikä kannattaa ottaa huomioon, että tämä järjestelmä täältä, kun se voi täältä sähköisesti tehdä sen ilmoituksen, niin jos siihen tapahtumaan alkuun on alle 5 vuorokautta, niin tämä järjestelmä ei anna täältä tehdä sitä, niin silloin se täytyy tehdä sähköpostilla ja nyt tulee tämä osoite, eli luvat.oulu@poliisi.fi on se kaikista tärkein, mistä voi kysyä. Toki mullekin voi soittaa ja mä sen puhelinnumeron tuossa lopussa annan ja voi laittaa henkilökohtaista sähköpostiakin, mutta tämä luvat.oulu@poliisi.fi on kuitenkin semmoinen, että sitä virka-aikana aina joku lukee ja kun sinne tulee joku kysymys, niin se ohjataan jollekin, joka on töissä, joka sitten ottaa yhteyttä. Sitten yksi juttu kans, missä on aika paljon epäselvyyksiä, eli jos se on se tilaisuus, kokoontumislaissa tarkoitettu yleisötilaisuus, niin se alkoholijuoman nauttiminen on kokonaan kielletty. Eli se tulee alkoholilaki 85 pykälästä. Eli jos se paikka muutoin, vaikka yleinen puistoalue, niin siellä ehkä tietyn edellytyksiä on mahdollista alkoholijuomaa nauttia, niin jos siellä järjestetään yleisötilaisuus, niin silloin se on tämä alkoholilain mukaan ehdoton kielto. Ja toki sitten, jos on anniskelulupaa, niin se on sitten eri asia. Sitten yksi juttu on tämä rajaveto yksityistilaisuuden ja yleisötilaisuuden väliltä. Eli jos se teidän tapahtumasta loppujen lopuksi on yksityistilaisuus ja te sinne järjestyksenvalvojaan haluatte asettaa, niin silloin tämän järjestyksenvalvojan tulee olla turvallisuusalan elinkeinoluvan haltijan palveluksessa. Tässä on myös monia
oli epäselvyyksiä. Eli se ei voi silloin olla vaikka kaveri, jolla on järjestyksen valvojakortti tai joku yhdistyksen järjestyksen valvoja, vaan se täytyy silloin olla elinkeinoluvanhaltijan palveluksessa. Eli tämä luvat.olot.poliisi.fi, niin se on se, mikä kannattaa laittaa muistiin. Ja tästä lyhyesti isommissa tilaisuuksissa sitten tulee aika paljon muitakin huomioitettavia asioita, mutta mä lähden tässä vaiheessa niitä käymään läpi kaikki. Kiitoksia Heikille. Ja tulisiko nyt poliisille kysymyksiä? Nyt olisi hyvä tilaisuus. Eli pystyy tuolta nostamaan ylhäällä tai alhaalla. Teillä on siellä reaktiot. Sieltä pystyy nostamaan räpylän pystyyn pyytääkseen puheenvuoroa. Nyt voi ihan kysäistä. Ei ole sellaista kuin tyhmä kysymys, vaan nyt on kysymysten paikka. Terveellä pari lisäystä. Ja Heikilläkin vielä pari lisäystä, niin ole hyvä vaan. Eli joku taisi kysyäkin tästä vakuutuksesta, niin silloin jos mä teen päätöksen yleistilaisuuteen, niin siinä vaaditaan se vastuuvakuutus, että se on otettu siinä päätöksessä. Ja kyllä muutoinkin oli se tilaisuus melkein mikä tahansa ja pienikin, niin kyllä se kannattaa, tai suosittelen aina sen vakuutuksen ottamista, ja kyllä sen järjestäjät yleensä niin on jo hoitanut, mutta on sen aina kuitenkin sitten muistuttanut. Ja toinen on sitten se, että jos se vaatii sen pelastussuunnitelman, se ilmoitus, niin silloin se pääsääntöisesti vaatii myös ilmoituksen poliisille. Ja pääsääntö on se, että me otetaan vastaan ilmoituksena. Eli ne on sitten tosi isoja tapahtumia, mihin me tehdään se erillinen maksullinen päätös. Eli pääsääntö on, että me otetaan vastaan ilmoituksena. Ja sitten vielä tuosta pelastussuunnitelman laatimisesta, jos se tuntuu vaikealta, niin tähän valtioneuvoston asetukseen on laitettu tämmöinen, että pelastuslaitokset tulee antaa neuvontaa yleisötilaisuuden pelastussuunnitelman laadinnasta. Eli kysyä sieltä sitten reilusti, että miten tämä sitten tehdään, jos he vaativat sen. Kiitos Heikki lisäyksistä. Meillä on täällä linjoilla nyt sitten Heli Metsävirta. Joo, eli tässä olikin tästä pelastussuunnitelmasta ja ilmoituksesta poliisille kysymys. Eli jos järjestäjänä on koulu tai vanhempaintoimikunta, niin tarviiko heidänkin tapahtumiin nämä pelsut ja ilmoituksen poliisille? Eli tämmöiset niin kuin koulun järjestämät jutut. Ja toinen kysymys siihen perään, että jos tapahtumassa myydään arpoja, niin pitääkö hankkia lupa? Joo, no tämä koulun järjestämät, jos se kuuluu siihen, tavallaan se on sitä opetussuunnitelman mukaista, niin se kuuluu siihen koulun tilaisuuksiin, niin ne ei erikseen tarvitse. Mutta jos sitten taas joku järjestää vaikka koulussa illalla jonkun tapahtuman, niin se sitten kannattaa kysyä, että tarviiko se. Ja ensimmäisenä varmaan kannattaa kysyä se pelastussuunnitelma. Ja näitä arpajaisluvista niin täytyy sanoa, että ei ole niiden kanssa missään tekemisissä, mutta sen kysymyksen kun minulle laittaa, niin mä ohjaan sen sitten semmoisille eteenpäin, joka osaa siihen vastata. Joo, eli Maiju varmaan sitten jatkaa siitä, laitat sen kysymyksen, tämän kysymyksen näistä arpajaisista, välität sinne Heikille. Muita kysymyksiä tässä ei. Oli vielä yksi. Oli joo, yksi oli vielä. Missä menee raja yksityis- ja yhteisötilaisuuksille? Yleisö, niin. Joo, eli yleisötilaisuus on se kaikille avoin ja sitten yksityistilaisuus, niin jos nyt jonakin esimerkkinä vaikka häät tai sitten jotkut yksityiset juhlat, että sinne on niin kuin pääsy vain tietyillä ihmisillä. Tämä rajanveto ei ole ihan niin kuin kuitenkaan noin helppo, mutta lyhyesti sanottuna se on näin, että jos se on kaikille avoin, joko maksusta tai ilman, se on yleisötilaisuus, ja jos se on vain rajattu, että se on tietylle porukalle, niin sitten se on yksityistilaisuus. Niin, tässä oli poliisin kysymys tällä erää. No niin, ja seuraavaksi sitten kiitoksia Heikille ja päästäisiin Jääskö Virpin osuuteen. Eli nyt lähdetään puhumaan sitten rahoituksesta. Ja vielä muistuttaisin tässä, että mikäli tässä joitakin kysymyksiä on, mitkä vaativat enemmän selvitystä tai muuta, niin ihan lopussa käytän sellaisen dian, missä on vielä sitten ne paikat, mihin voi kysymykset esittää. Mm-hmm. Mutta nyt sitten seuraavaksi ole hyvä Virpi Jääskö rahoituksesta. Tervehdys kaikille. Mä oon tosiaan Virpi Jääskö
kuntalaisvaikuttamisen koordinaattori, aloittanut täällä yhteisötoiminnassa tänä vuonna. Ja nyt meillä on todellakin ensimmäistä kertaa sitten tulossa hakuun minun aikana alueellinen toimintaraha. Siitä on ollut tänään Kalevasta ilmoitus. Ja siitä on hakuaika on nyt, se on 3 viikkoa tällä kertaa. Se on ollut aikaisemmin kuukauden, mutta nyt se on 3 viikkoa ja alkaa siis ensi maanantaina. Siihen löytyy hakulomake sitten tuolta nettisivuilta. Ja sitä voi hakea kaikki voittoa tavoittelemattomat yhdistykset, yhteisöt, asukasryhmät. Ei tarvitse olla rekisteröity yhdistys. Ja se on just tarkoitettu näihin, mistä tässä oli just puhetta, että erilaisiin tapahtumiin, jos järjestetään kerhoja ja retkejä sillä lailla, että ne on kaikille avoimia, maksuttomia tapahtumia. Sitten meillä on tämmöinen jatkuvahakuinen kohdeavustus. Ja sitä voidaan sitten hakea erikseen ihan minä aikana tahansa. Ja se on tarkoitettu justiinsa tämmöisten erikseen järjestettäviin tapahtumiin, jotka toimii samalla edellytyksellä kuin mitä oli nämä toimintarahallekin tarkoitetut. Eli on kaikille avoimia maksuttomia tapahtumia, jotka on useimmiten tämmöisiä asukasyhteisöjen järjestämiä yhteisöllisiä tapahtumia. Ja niistä sitten aiheutuviin kuluihin voidaan myöntää avustusta, joka on, voi olla sitten tietysti, jos on asukasyhdistys, myös laitehankintoja ja tiedottamista, mutta sitten muuten näiden tapahtumista aiheutuviin kustannuksia. Mutta kohdeavustus on sellainen, että se on jatkuvahakuinen ja siitä tekee sitten lähidemokratiatoimikunta, joka kokoontuu noin 6 kertaa vuodessa, että se ei sitten ihan välttämättä ole se kaikista nopein tapa saada sitten sitä avustuspäätöstä. Ja kohdeavustusta varten on meillä olemassa lomake, se löytyy tuolta meiltä yhteisötoiminnan sivulta ja se pitää tehdä sillä hakemuslomakkeella se hakemus, siinä siihen ei käy vapaaehtoinen tai tämmöinen vapaamuotoinen hakemus. Ja sitä voidaan myöntää, niin kuin äsken jo mainittiin, mikä oli tuossa kohdeavustuksessakin, eli se on avoin ja maksuton tilaisuus, ja silloin sinne voi tulla esiintymään esimerkiksi joku luennoitsija, tai sitten siellä voi olla vaikka joku taikuri tai pelle tai jotain muuta vastaavaa. Jonkinlainen tämmöinen kaikille hyvää mieltä tuova esiintyjä. Ja sitten tietenkin, että jos siellä on tarjolla vaikka sitten mehua, kahvia, pullaa ja tämmöisiä asioita, niin semmoisia voidaan myöskin sitten myöntää näitä. No sitten kun on yhdistys, niin heille voidaan myöntää myöskin sitten tämä kohdeavustuksen osalta, niin on sitten myöskin tämmöisiä laiteavustuksia ja huolto- ja korjauskuluja, jos on esimerkiksi joku yhteisötalo tai semmoinen, niin ja tiedottamiseen myönnetään korkeintaan 1 500 € vuodessa, että siinä on maksimimäärä, mutta siinä sitten katsotaan sen mahdollisen tiedottamisen niin kuin jakelumäärä, että kuinka suurelle esimerkiksi kuinka monen talouteen jaetaan vaikka jotakin tiedotetta tai aluelehteä. Mutta tuo 1 500 € on sitten se maksimi, että sen enempää ei siihen voida myöntää. Anteeksi, näkyykö sulla se jako siitä? Eli ei näy jakoa, nyt tuli chattiin täällä ja Janne meinaa, että pitäisikö olla diaesitys päällä. Eli näkyä, mutta jatketaan, kiitos Janne, tosi no, hyvä huomio. Kiitos, hyvä huomio, mutta ei se mitään, tässä mä oon oikeastaan lukenut tekstiä, mitä tässä on ollut tarjolla, että tässä ei ole sinänsä menettänyt mitään. Ja näin edespäin, eli tässä oli tämä kohdeavustus, on siis se jatkuvahakuinen juttu. Mutta nyt sitten se, mikä on tällä hetkellä haettavana, on alueellinen toimintaraha, jonka periaatteena on avoimuus, maksuttomuus ja laaja tiedottaminen. Eli se tosiasiallisestikin olisi sitten kaiken kansan saavutettavissa tämä tilaisuus tai joku muu tapahtuma, mihin sitä sitten haetaan. Ja kerhot, retket kuuluu myöskin tähän, mutta ne on sitten siinä, että se on nyt rajoitettu sillä lailla, että retket pitää olla Pohjois-Pohjanmaan alueella. Sen ulkopuolelle ei voi osallistua. Ja siinä on sitten semmoisena positiivisena asiana aina haettaessa on se, että jos tehdään yhteistyötä useamman yhdistyksen kesken, niin se on aina hyvä asia, että siinä olisi niin kuin iso porukka järjestämässä tilaisuutta. Ja sitten se, että kerrotaan myöskin hakemuksessa se, että miten laajasti sitä tiedotetaan. Ja sitten se, että minkälaisia erilaisia kanavia käytetään tässä tiedottamisessa, että on somea ja kenties lehteä ja muuta, mutta varmasti sosiaalisen median kautta tällä hetkellä on kaikista edullisinta ja voi olla monesti myöskin aika kattavaakin tiedottaa näistä tilaisuuksista. Mutta se on näin, että vaikka kysymyksessä onkin, että yhdistykset ja tämmöiset järjestöt voivat tätä hakea, tai vaikka esimerkiksi vanhempain toimikunta koulussa, niin se ei voi olla se tapahtuma järjestetty pelkästään sitten sen koulun
oppilaille tai tietylle nimetylle porukalle, vaan se, että se on, täytyy olla sellainen, että siinä on kaikilla mahdollista tulla. Ja ei tietenkään koulupäivän aikana. Avustuksen yhteen tapahtumaan myönnetään korkeintaan 1 000 euroa, ja se avustus käytetään vuoden 2023 aikana. Ja toivotaan tietysti, että se lisättäisiin tuonne mun Oulun tapahtumaan. Se tapahtuma myöskin sitten, niin sieltä se on sitten ainakin varmasti kaiken kansan luettavissa niille, ketkä sinne menee. Mutta sitten se, että mihin sitä ei voida myöntää sitä, niin on se, että jos saa jotain muuta avustusta kaupungilta, sitten jos on kysymys isommasta irtaimesta tavarasta, tai sitten se, että siinä tilaisuudessa on tavoitteena sen yhdistyksen varainkeruu siinä mielessä, että se on tämmöinen varainkeruutapahtuma erikseen ja, tai että on voiton tavoittelu. Ja niin kuin aikaisemmin jo mainittiin, se, että se on tämmöiselle kohdennetulle ryhmälle osoitettu, niin se ei käy. Ja päihteet on tietysti ihan selvä asia, että se ei käy. Ja myöskin palkkojahan ei yhdistyksen palkkoja eikä muutenkaan palkkoja. Mutta palkkioihin tietenkin se, että jos siellä käy vaikka taikuri tai joku muu viihdyttäjä, niin hänelle voidaan maksaa. Ja sitten on tietysti myös mainittu nämä velkojen lyhennykset, puoluepoliittiset toiminnat ei kuulu tähän, ja ei yksityiset henkilöt eikä yritykset. Ja muihin tämmöisiin hallinnollisiin kuuluu, että tämä on niin oikeasti tarkoitettu semmoiseen toimintaan, kaikille avoimeen toimintaan. Ja aluelehteen jo olikin tuossa aikaisemmin, että siihen voi hakea sitten sitä kohdeavustusta erikseen. Ja näin se menee se prosessi nyt tänä vuonna, että ensi viikon maanantaina alkaa hakuaika, ja sitten siinä on loppuun hakuaika 7. joulukuuta, sopivasti on itsenäisyyspäivä aikaa vielä sitten hioa hyviä hakemuksia sinne meille tulemaan. Ja ensin ne käsitellään täällä yhteisötoiminnassa meidän kesken, ja sen jälkeen pidetään asukasillat, joissa sitten tehdään esitykset, joiden perusteella tämä viedään sitten lähidemokratiatoimikunnan käsiteltäväksi. Ja sitten sen jälkeen, kun siitä on tehty päätös, niin sen jälkeen, kun oikaisuvaatimusaika on käyty, niin sen jälkeen nämä laitetaan maksuun. Ja sitten on tämä tärkeä asia, tämä raportointi. Eli kaikista tapahtumista, joka ikisestä, johon on erikseen on saatu avustusta, niin niistä täytyy raportoida vuoden loppuun mennessä. Ja tässä se on nyt ensi vuonna 30.12. puoli 4 mennessä iltapäivänä. Ja tietenkin sitten, jos sattuu, että olisi tämmöinen uuden vuoden tapahtuma, niin siitä voi erikseen sopia, jolloin saa sitten pari lisäpäivää siihen raportin tekemiseen. Ja jos tätä myönnettyä avustusta jää käyttämättä tai raportti tulee myöhässä tai sitä ei toimita ollenkaan, niin silloin toimintaraha peritään sitten ensi kesänä suurin piirtein takaisin tältä vuodelta, ja sitten tämä ensi vuoden avustukset menee taas sitten seuraavalle, ne tulee sinne kesäkorvilla sitten, että siihen on tämmöinen tehty, että sen takia pitää jollakin lailla, jotakin pitää sen eteen tehdä, kun saa rahaa, niin pitää vähän tehdä töitäkin sitten sen eteen, että sitä osaa. Ja tässä on nyt esimerkkinä vaikka sitten tältä vuodelta, että muutama alue, että paljonko on ollut toimintarahaa jaettavissa. Haukiputaan alueella on ollut tuommoinen reilu 10 000, mutta sitä on haettu reilu 11 000. Eli siinä tulee sitten tätä, että joudutaan porukalla katsomaan sitä, että mitkä niistä tilaisuuksista on semmoisia, että voidaan myöntää avustusta. Tai sitten se, että jaetaan, että sulle mulle periaatteella, että siinä mennään sitten sen mukaisesti, että, niin, että kuitenkin, että jokainen saisi ne, jotka täyttää nämä hakuedellytykset, että kaikille olisi sitten jotain jaettavaa. Ja tosiaan tässä on näitä muutamia usein kysyttyjä asioita, eli tapahtuma ei saa olla voiton tavoittelua varten, ja toimintarahoilla ei voi ostaa niitä myytäviä tuotteita, eli silloin, jos siellä jotain jaetaan, niin se on myöskin sitten mahdollisuutta kaikille osallisille. Eli siinä on tämä, että jos pystytään tekemään muulla tavoilla tuloa siinä tilaisuudessa, niin silloin tätä avustusta ei voi hakea, ja silloinhan sitä ei välttämättä myöskään tarvita. Ja näin, niin kuin tässä tuossa viimeisessä rattaassa, tai mikä tämä on, sirkkelin terä, niin siinä sanotaan, että pyrkikää mahdollisimman totuudenmukaisen budjetointiin, koska muuten aloittaa jaettava rahaa on joltakin muulta toimijalta pois. Ja näinhän se on, että missään määrin ei haluta niitä rahoja periä takaisin, mutta niin joskus näinkin voi käydä, ja sen takia on hirveän tärkeää, että tehdään raportit ja tehdään asianmukaiset ja hyvät sitten näistä budjeteista. Näin. Tässä lyhykäisyydessään. Ja ensi maanantaina on sitten järjestetään toimintarahan hakemisesta sitten erikseen tilaisuus
Teams-tilaisuus. Se on kello 18 ja sen saa siihen sitten linkin tuolta meidän yhteisötoiminnan sivuilta. No niin, kiitoksia Virpi äskelle. Ja tosiaan sovittiin tuossa, että tänään ei välttämättä sitten kysymyksiä Virpi äskelle. Katsotaan lopussa sitten, onko siihen aikaa. Mutta tosiaan meillä se toimintaraha-ilta on tuossa 14.11. tulossa ja huomenna sitten mun Oulun tapahtumakalenterista löytyy se linkki sinne. Täällä viuhtoo kovaa vauhtia. Helillä on chattikysymys. Joo, ei kun täällä oli Janne huomannut sen, että oliko muuten haun takarajassa väärä vuosi, 7.2.23, oliko niissä lioissa vuosi 23. No, se kuitenkin pitää olla 22. Että ei siitä sen kummempaa. Tällä hetkellä mä en löyä sitä nyt, niin mä ehdin laittaa jo kiinni itseltäni sen, niin, mutta 22 on tietysti se hakuaika ja toivottavasti lehdessä on. Ja sitten on se. Joo, pyydän saada ilmoituksen tämän jatko-osasta. Joo, eli Pekka, meillä menee tosi paljon tehdään mainontaa myös tästä. Eli nyt jos olet löytänyt tänne, niin varmasti ihan samanlainen rumpa sitten käynnistyy. Ja tuolta yhteisötoiminnan, Oulun kaupungin yhteisötoiminnan sivulta löytyy sitten, kun tämä jatko-osa on tulossa. Ja koitetaan aloittaa sitten mainostamista mahdollisimman ajoissa, että tiedätte, että se on tulossa. Nyt huomaan, että siellä on itse asiassa kysymys Janita Jensenillä. No, ei mulla ole kysymys, mutta ehkä semmoinen vinkki, että se kannattaa se uutiskirje tapahtumatiimin laittaa tilaukseen, koska tämäkin tilaisuus oli muun muassa siellä mainittuna, niin pistän sen linkin, mistä sen voi tilata, niin vielä tuonne chattiin uudestaan. Niin se kannattaa käydä laittaa tilaukseen, niin sillä pysyy hyvin perässä, että mitä on tuloilla. Kiitos Janita. Vitsi, että oli hyvä huomio. Otetaanko sitten seuraavana, jos ei muuta? Ei muuta. Niin sitten jatkettaisiin ohjelmassa eteenpäin, eli rahoituksista lisää, mutta nyt puhutaan sitten siitä, minkälaisia rahoituksia nuorille on. Ja ihan lopussa on tosiaan vielä tilaisuus kaikille esiintyjille kysymyksiä esittää, eli jääkäähän linjoille vaikka suoraan, ette olisikaan nuorisoa tai ette tuntisi nuorisoa. Eli otetaan nyt tuo seuraava kymppimin, saa meille kertoa Anu Puolanne tästä nuorten nerotoimintarahasta. Olepa hyvä, Anu. Kiitoksia. Ensimmäiseksi, kuuluuko minun ääni? Hienosti kuuluu. Hyvä homma. Eli hei vaan kaikille. Mun nimi on Puolanteen Anu ja toimin täällä kaupungissa nuorisopalveluissa koordinaattorina. Ja tosiaan mun yksi työtehtävä on sitten käsitellä näitä Nero-toimintarahahakemuksia. Mäkin laitan tämän kameran kiinni, niin ei tämä yhteys tässä ala pätkimään. Ja pistän samalla täältä tämän minun esityksen näkyviin. Vielä tuo. Noin. Varmaan näkyy siellä. Näkyy. Eli nuorten nerotoimintaraha. Sehän on tarkoitettu nuorille, alle 25-vuotiaille ja semmoisen nuorten omaehtoisen toiminnan tukemiseen. Ja tätä nerorahaa voivat hakea kaikki oululaiset nuoret itse suunniteltujen tapahtumien, projektien ja tilaisuuksien toteuttamiseen. Toiminnan tulee olla nuorille suunniteltua ja niin kuin tuossa äskeisessäkin esityksessä, niin kaikille avointa sekä päihteetöntä. Ja jos siitä ryhmästä on 2/3 alle 25-vuotiaita, niin silloin ollaan oikeilla jäljillä. Ja ryhmähän koostuu vähintään 3 henkilöstä. Ja painotan tosiaan sitä, että meillä on nuorisopalveluilla projekti- ja vuosiavustusta, mutta tämä ei ole sitä, vaan tämä on ihan niin kuin matalan kynnyksen toimintarahaa ja tarkoitettu juurikin nuorten käyttöön. Ja sitä nerorahaa voi hakea tai saada oikeastaan enimmillään jopa 1 500 euroa. Ja
sitä nerorahaa on jaossa vuosittain tuo 24 000 euroa. Ja se, mikä tässä on hienoa, niin tässä hakuprosessissa on mukana myös nuoret. Eli nuorisovaltuusto ONE on mukana siinä, että kun hakemus tulee sinne e-asiointiin, niin minä sitten toimihenkilönä teen siitä semmoisen esityksen, joka sitten käydään aina jokaisessa ONEn kokouksessa läpi. Ja nuorisovaltuusto ONEsta tai siellä on tämmöinen oma Nero-työryhmä, joka sitten käsittelee jokaisen kokouksen jälkeen näitä hakemuksia ja sitten puoltaa tai hylkää tai pyytää sitten lisätietoa hakemukseen liittyen ja siitä päästään niin kuin sitten eteenpäin. Mutta tämä on todella hienoa, että tässä on myös niin kuin nuoret jakamassa tätä. Mutta sitten tosiaan virkamiehet on tässä niinku taustalla, että nuoret eivät tee niin sanotusti sitä päätöstä yksin, vaan tehdään se yhdessä. Ja myöntämisperusteista. Eli hakijana se nuorista koostuva ryhmä. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin rahaa myönnetään projektiin tai tapahtumiin, jossa nuoret ovat niitä aktiivisia jäseniä, eli ideoivat, suunnittelevat ja toteuttavat toimintansa itse. Ja tärkeää on, että se projekti kohdentuu sen ydinryhmän lisäksi myös muihin nuoriin. Eli ei millekään suljetulle ryhmälle sitä nerorahaa voi hakea, vaan sinne tilaisuuteen täytyy sitten päästä myös muut nuoret. Ja projektin teema on yleensäkin vapaa. Ja tärkeää on, että ne, jotka sitä hakee, niin myös sitten arvioivat sen toteutuneen toimintansa ja raportoivat siitä. Ja se projektin tulee olla konkreettinen ja toteutettavissa. Ja niin kuin näissä muissakin rahoituksissa, niin se rahan käyttö tulee aina selvittää sen projektin päätyttyä. Ja sitä rahaa, nerorahaa voi käyttää esimerkiksi palveluiden ostoon, vaikka taikuri tai joku bändi, tavarahankintaan, matkakuluihin ja markkinointiin. Ja tiettyjä poikkeuksia on, että sitä nerorahaa ei myönnetä pääsääntöisesti hallintokuluihin tai irtaimen hankintaan. Eli se tulee sitten niin kuin huomioida tässä hakuprosessissa. Ja rahoitusta voidaan myöntää vain kerran samaan tarkoitukseen. Eli jos sä oot on kaveriporukka ja te haluatte järjestää vaikka jotakin kevätkarkeloita täällä Oulun kaupungin jollakin vaikka asuinalueella ja sä saat siihen vaikka tänä vuonna jotakin rahoitusta ja seuraavana vuonna haluat pitää samanlaisen tapahtuman, niin semmoiseen toimintaan sitä ei voi semmoista jatkuvaa ja samantyyppistä toimintaa, vaan te voitte kehitellä aina jotakin uutta sitten ja siihen hakea taas sitä neroa. Et sillä ei niinku voi rahoittaa sitä vuosittaista samantyyppistä tapahtumaa aina. Se pitää huomioida tässä. Jaha, no niin. Neroa ei myönnetä semmoisen loukkaavan ja hyvien tapojen vastaiseen toimintaan. Ja sitten esimerkiksi koulun tai oppilaitoksen omaan toimintaan. Samoin kuin yliopiston tai muiden oppilaitosten aineyhdistyksien omaan toimintaan. Ja rahaa ei tule käyttää muuhun kuin siihen haettuun ja myönnettyyn tarkoitukseen. Ja neron hakemisesta sen verran, että sitä neroa voi hakea pääsääntöisesti siis ympäri vuoden, mutta tulee huomioida se, että kesälomakuukausina eli kesä- ja heinäkuussa ei ole sitä käsittelyä. Että meillä on nuoret silloin kesälomalla, niin se on sitten ajateltu näin, että tuolloin ei ole sitä käsittelyä ollenkaan. Mutta muuten siis pääsääntöisesti ympäri vuoden. Ja tämä nuorten nerotoimintarahaa voi hakea siis menemällä tuonne e-asiointi.ouka.fi-sivulle. Ja sieltä valitsee sitten sen nuorisoavustukset, jonka alta löytyy nuorten nero. Mä en lähde sitä nyt sen kummemmin sitä e-asiointisivustoa käymään läpi, mutta tosiaan se löytyy, tuossa on se osoite, ja sillä
rahaa hakevalla ryhmällä, niin olisi hyvä olla täysikäinen yhteyshenkilö kuitenkin. Aina, jos on esimerkiksi kyse alle 18-vuotiaista, niin ollaan pidetty se sitä niin kuin hyvänä, että on kuitenkin se täysikäinen yhteyshenkilö, joka sitten tukee sitä nuorten porukkaa sitten tässä prosessissa. Ja yhteyshenkilöhän voi olla vaikka oma huoltaja, jos ei muuta löydy. Että kaveriporukalla joku vanhempi haluaa lähteä tukemaan tätä nuorten ryhmän ideaa, niin sekin riittää. Muuta ei tarvita. Ja sen hakulomakkeen täyttäjältä niin edellytetään sitten tuossa e-asioinnissa niin sitä vahvaa tunnistautumista, eli ne verkkopankkitunnukset olisi sitten olla. Ja niin kuin kaikessa, niin se raportointi, mihin se raha on käytetty, niin on sitten meilläkin semmoinen yksi kriteeri, että sitä me edellytetään siltä nuorten ryhmältä. Ja sen tekstin ja kuittikopioiden lisäksi niin raporttiin voi aina liittää esimerkiksi valokuvia. Ne on tosi kiva ja niitä on mukava ollut näin vuosien aikana katella, että mitä kaikkia sitä onkaan toteutettu. Ja tässäkin, että kun se tilaisuus tai tapahtuma on järjestetty, niin 3 kuukautta siitä projektin toteuttamisesta, niin se tuli sinne kuittikopiot sitten olla siellä e-asioinnissa. Eli raportointi ja ainakin ne kuittikopiot sitten siinä mukana, kun se on toteutettu, niin 3 kuukauden päästä sitten ne tuonne e-asiointiin. Ja jos niitä tositteita ei ala kuulumaan, niin toki minä aina muistuttelen. Ja sieltä e-asioinnista lähtee myös sähköpostiviesti, mikä siinä hakemuksessa on ilmoitettu. Et sekin niin kuin siellä kuitenkin on sitten semmoinen varmuus, että se muistuttaa, että ahaa, nyt on se aika, että jolloin pitäisi lähettää nämä kuittikopiot sitten eteenpäin. Ja tuossa vielä lyhyesti, mitä sen raportin tulisi pitää sisällään. Ja tosiaan niin sitä rahaa on jaettu vuosittain noin 15-24 000 euroa erilaisiin tapahtumiin ja toimintoihin. Nyt toki vähän korona aiheutti sen, että näitä ei tietystikään voitu pitää näitä tapahtumia, mutta että yleensä se on tuossa, mitä sitä rahaa menee vuosittain. Ja mihin sitä on sitten myönnetty, niin tässä on tosi lyhyt kattaus, mutta en alkanut niitä kaikkia laittamaan, mutta on ollut Winterfest-tapahtumaa, perhetapahtumaa, monia erilaisia kevätkarkeloita. Tämä on haettu nuorten ilmastokurssiprojektiin. Sitten on ollut K+13 keskiyön pyjamapileet, on Lumière-festivaaliin haettu, Halloween-juhliin ja jouluriehoihin. Moneen erilaiseen jouluriehaan on haettu tätä rahaa. Ja halusin vielä näitä minun laadukkaita kuviani näyttää teille, pahoittelut siitä, mutta halusin kuitenkin vähän kuvienkin kerran näyttää, että mitä kaikkia näillä nerorahoilla voi järjestää. Niin kuin sanoin, niin on semmoisia lastenjuhlia järjestetty paljon. On ollut UV-diskoa. Se on vähän roolipelaamista harrastettu. Tämä taisi olla semmoisesta nuorten tapahtumasta, missä oli erilaisia toimintoja. Siellä on myös tuommoinen sisäautorataakin, mitä on sitten hyödynnetty tapahtumissa. Se on ollut vähän meikki-iltaa, vähän tämmöistä nallelääkärihommaa. Sitten tuunauspajojakin on vietty tapahtumien yhteydessä. Ja kepparijutut on tosi suosittuja tänä päivänä. Ja niihinkin haetaan nerorahaa.
mitään kiipeilyjuttuja. Diskoiluakin vähän on harrastettu osana erilaisia tapahtumia. Tääpä en just nyt muista, mistä tapahtumasta tämä on, mutta tuota, kuva kertokoon kaiken. Tämä oli semmoinen Lego-tapahtuma sitten yhdellä nuorisotalolla, jossa tuota, nuorisotalon nuoret kävijät halusi järjestää semmoisen tapahtuman sen alueen lapsille ja nuorille, niin tässä on siitä sitten kuva. Anu, kysyisin tässä välissä joo. vielä, että ollaanko pääsemässä loppuun. Meillä tilaisuus menee on. Kohti. Kivakin. Mulla ei ole kuin muutama kuva ennen. Ja tuosta halusin kertoa teille, että tosiaan tuota nuortenoulu.fi, se on nuorisopalveluiden sivusto, josta löytyy kattavasti infoa niin myös tästä Nerosta. Kiitos. Kiitos Anulle paljon tästä ja katsotaanpa täältä vielä sitten meillä viimeisen dia esiin ja tuota, nyt olisi mahdollista sitten kysyä ja Helilläkin on täällä. Joo, tuossa oli Anulle yksi kysymys, että oliko tässä alaikäraja lasten nuorten iälle ja oliko yläikä tuo 25 vuotta? Joo, yläikäraja on 25 vuotta ja alaikärajaa ei ole. Selvä. Hienoa ja pistin täällä juuri parhailla. Me ollaan Japralla nyt. Niin pistin parhaillaan vielä tähän esiin, eli voi sitten olla yhteydessä näihin asiantuntijoihin näihin sähköpostiosoitteihin. Eli jos siellä tulee yhteisötoiminnalle kysymyksiä rahoituksesta, niin virpi.jaasko@ouka.fi ja poliisin lupa-asiat sitten menevät tuolta luvat.oulu@poliisi.fi. Siellä on myöskin pelastussuunnitelmaan liittyen oikea osoite, mistä voi kysyä sähköpostilla ja kaupungin tapahtumatuelle oli sitten tämä tapahtumat@ouka.fi ja Nero toimintarahasta sitten Anu Puolanteelta Oukalta. Siellä oli Anulla chatissa. Oli. Ja Anulla oli chatissa vielä mahto olla. Pikkusen. Joo, eli täällä oli, että nuortenoulu.fi-sivustolta löytyy Nero toimintarahasta asiaan. Näin. Hyvä huomio. Ja sitten saisi vielä puheenvuoroa, eli kysymyksiä nyt voi kaikille meidän asiantuntijoille esittää. Meillä on täällä paikalla ihan jokainen. Janita Jämsen on tapahtumajärjestämisestä, sitten on vielä viestinnästä ja Heikki Viitala poliisista. Ja Virpi Jääskö meiltä yhteisötoiminnan avustuksista ja Anu Puolannen, joka äsken tuossa puhui Nero-toimintarahasta nuorille, niin on vielä linjoilla. Eli nostakaa sieltä ylhäältä kättä pystyyn, jos haluatte puheenvuoron, niin nyt saa kysyä ihan mitä vaan. Taivas on rajana näistä aiheista. Tässä kun odotellaan mahdollisia kysymyksiä, niin pyrin tuossa pikaisesti kokoamaan kaiken maailman linkkejä, mitä tässä esityksen aikana tuli, niin myös tuommoiseksi ihan postaukseksi, niin toivottavasti siihen nyt kerkesin sitten kaikki, mitä luvattiin, niin laittaa tonne. Yksi kysymys olisi täällä chatissa. Hei, oliko Nerossa niin, että 2/3 alle 25-vuotiaista, mutta saa olla 1/3 myös yli 30-vuotiaita? No, pääsääntöisesti siis tämä on nuorten Nero. Toimintarahaa, niin pääsääntöisesti siis alle 25-vuotiaille, mutta mä sanon näin, että pääsääntöisesti alle 25-vuotiaille, kyllä. Eli tuo tarkoittaa kysymykseen sitä, että kyllä voi olla. Kiitos. Ja Anu on tuossa vielä kirjoitellut tänne, että Nerosta voi käydä kysymässä vaikka lähimmästä nuorisotilasta. He auttavat kyllä eteenpäin. Joo, nyt ei näy olevan enempää kysymyksiä tässä vaiheessa. Eli tuosta ruudulta vielä näette sitten, mihin kysymyksiä voi myös jälkikäteen lähettää ja saada vastauksia meidän asiantuntijoilta. Eli tahdon sitten nyt Oulun kaupungin puolesta päättää tilaisuuden ja kiittää ihan jokaista teitä, jotka olitte tänään linjalla kuulemassa.
pientapahtuman järjestämisen ABC. Ja odotelkaahan tosiaan keväällä 2023 sitten tämän tilaisuuden toista osaa, eli sitten siellä käydään vielä vähän eri aihealueista, saadaan koulutukselle jatkoa. Ja tilatkaa ihmeessä se uutiskirja, josta Janita tuossa kertoi. Kiitoksia ihan jokaiselle ja oli mukava, että olitte mukana tänään. Hei hei vaan kaikille. Thank you.